Jep. Siellä on. Olipa sähäkkä tärppi. Huhhuh. Kauden ensimmäinen lohitärppi. Ai ihan nätti kala vielä. Nyt lähti muuten. Kirrata nopi. Katsotaan, tulisiko se. Se kyllä kävi aika kaukana kerran tuolla, niin ei se mikään iso. Jalka. Niin. 5 kilopit. Yeah, ready. Oh no. Oh. Nyt. Ei. Joko. Ah. No, no. No nyt. Nyt. Yes. Thanks. Yeah, nice one. Silver.